mitä sitä tänään sitten valittaisiin? Takalasin pyyhin paskana. Väistä sillä lailla. Tarttis saada uusi. Kävin Motonetissa. Sieltä on yleensä löytänyt jo useita versioita vielä ja pääsin valkkaamaan sitten halvimman. Nyt menin sinne. Ne valintakirjat, mistä yleensä on päässyt tullisin pyyhkiöitä valitsemaan. Citroen, jees. Ei missään niitä. Helvetin iso tietokoneen näyttö. Ja sitten kun painat, siinä oli valmis ikoni, painat tuulilasipyyhkiät, ylös tulee virhe, tuulilasipyyhkiät, blä, fail. Päästäkö ketulla? Siinä oli vieressä toinen näyttö. Menin sen luo, naputteli sitä. Juu, tuulilasipyyhkiät siitä. Löysi tuulilasipyyhkiät. Sitten se kysyi rekisterinumeroa. No, eihän minä semmoista muista. No sitten kun naputteli siihen 8 minuuttia sitä auton merkkiä, mallia ja suunnilleen vuosimallia ja pistiin takalasipyyhin siihen vielä malliksi. Sitten painoin, että etsi. Se löysi jotain 2400 erilaista juttua alkaen jostain puskurin suojista ja helvetin tulpista ja muista. Eli se ei saatanaan tajua sitä, että jumalauta perkele, tuulilasipyyhkiästä kyse. Ei. Ei millään. No sit mä kahlasin käsin, joka helvetin tuulilasipyyhkiä, mitä siellä hyllyissä oli, ja katsoin sen persauksiin, löytyykö sieltä se autotyyppi. Nyt ne on poistanut niistäkin monesta, ettei niistä edes saa mitään vinkkiä, että mihin autoon ne tulee. No, yhden piruviekön löysin sitten, mikä olisi ollut se. Mutta olin sen verran sydämistynyt, että ajattelin, että tämä on sen verran kallis, että enpä ostaa. Tähänpä jumalauta Tokmannista, kun löydän varmaan halvemmalla sieltä. Niin.